Gotta love a good entrance. Haastattiin kauppa, vai onko se sun kauppa? Me saan mun kauppa. On tässä näin, ei oo. Okei, mulla pätkii ihan vitusti nyt. No nyt loppu pätkiminen. On tässä pystys. Meillä on high groundi, meillä on high groundi. Mä menen Frisoniin takas. Sulla olisi varaa ostaa vaikka mitä. Yks crackki. Mä menen Frisoniin katolle. Oh my god, that's actually... Hyvä. 2-1. Pääsen ihan Frisonin katolle. Mä menen uudestaan Frisonin katolle nyt kun mä saan revattua. Itteni. Nice. Ei, mä heitin kato cluster mine. Okei. Kipietä. Oi, aika nätti. Mulla on varmaan nolla killiä tässä. Oliko?